kun Tiia ja Iida suorittaa tätä rataa, niin me jää hetkeksi tähän tyttöjen kanssa odottelemaan, jos teillä on kysyttävää, niin voitte tulla ihan tähän meitä kyselemään lisätietoja rallitokosta, jos olette kiinnostuneita. Siellä oli tämä istu, koira eteen istu ja vasemmalta oikealle istu. Puolenvaihto jalkojen välistä. Sitten Iida on myös spiraaliin. Tänne päin. Okei, kuulin tässä juuri, että Tiko opettaa meille tämä rada, eli Sanna ja Tiko käy vielä kerran esittelemässä meille tämän näytösradan, joka koostuu tosiaan kaikkien luokkien kynteistä. Eli meillä on arvokasluokka, avoinluokka, voittajaluokka ja mestariluokka. Ja arvokasluokka suoritetaan koira kytkettynä ja muissa luokissa koira onkin sitten ilman hihnaa. Moi, siellä Tiko peruutti hienosti. Hyvä. Hyvä hyppy. No niin, nyt olemme valmiita aloittamaan ryhmäkilpailujen esiarvostelun. Ja pyydänkin rotusen harjoittelutoimista 1. Esiarvostelun kehää 66. Rotusen harjoittelutoimista 2. Esiarvostelun kehää 65. Rotusen harjoittelutoimista 3. Esiarvostelun kehää 67. Ja rotusen harjoittelutoimista 4. Esiarvostelun kehää 64. Sekä rotusen